Sat Nam. Hei, lämpimästi tervetuloa tälle Mindful Kundalini Yoga-tunnille. Tämän tunnin aikana lähdetään laskemaan stressiä, lähdetään tuomaan rauhaa meidän kehoon, meidän olemukseen. Ja sä voit nyt etsiä aluksi itsellesi hyvän perusasennon. Voi olla tämä tämmöinen perinteinen asento, missä kundalini-joogassa yleensä istutaan, eli jalat ristissä tässä edessä. Siellä voi olla tukena joku tyyny. Se yleensä voi auttaa, jos on vaikeaa istua tällaisessa asennossa, mutta tämä on myös mahdollista näitä liikkeitä, mitä tehdään istuma-asennossa, niin tehdä vaikka jakkaralla istuen. Tai täällä voi olla esimerkiksi jalat vähän suoristettuna. Ei tarvitse pakottaa kehoa asentoon, jossa on kipua. Eli kuuntele kehoa tämän harjoituksen ajan. Ja jos joku liike, joku hengitys ei tunnu hyvältä siellä kehossa, niin kunnioita sitä. Ja voit aina muokata liikettä, hengitystä itsellesi sopivaksi. Ja lähdetään matkaan niin, että sulje pehmeästi silmät ja lähde yhdistymään omaan hengitykseen. Miltä sun hengitys tuntuu tässä hetkessä? Mitä ei tarvitse nyt lähteä pakottamaan johonkin, muuttamaan. Riittää, että sä vaan tarkastelet, että mitä sä huomaat, kun sä hengität tässä. Ja sit sä voit viedä huomioon niihin kohtiin kehosta, jotka koskettaa alustaa. Miltä sun keho tuntuu sitä alustaa vasten? Miltä tuntuu hengittää ja olla tämän alustan päällä? Sä voit tunnustella, onko mahdollista seuraavien uloshengitysten aikana lähteä laskemaan painoa enemmän siihen alustan tukeen. Laskemaan painoa äitimaan kannattelua vasten. Antaa keholle luva hellittää. Jokainen uloshengitys voi tuoda kehoon pehmeyttä sen verran, kun tässä hetkessä on mahdollista. Juurruta itseäsi alustaa vasten. Tunne, miten sun juuret vetää sua vahvemmin kohti äitimaata. Ja samalla päälaelta, ikään kuin joki vähän vetäisi sitä päälakea ylöspäin. Selkä suoristuu sen verran, kun se on mahdollista. Painautuu alaspäin samalla, kun ylöspäin on kevyt noste. Ja lähdetään meidän päivän harjoitukseen 3 Ong Namo Guru Dev Namo mantran kautta. Voit tuoda kädet yhteen ja hieroa kämmeniä toisia vasten. Oikein tunnustelet, että miltä tuntuu tässä hetkessä hieroa niitä käsiä yhteen. Ehkä tunnet lämpöä ja vähän kitkaa. Sitten voit pysäyttää liikkeen, painaa kämmeniä toisia vasten, tuoda peukalot kevyesti rintakehälle. Ja otetaan yhdessä muutama sisään- ja uloshengitys ennen 3 Ong Namo Guru Dev Namo mantra. Sisäänhengitys. Ja ulos. Hartiat pehmeänä. Kasvot pehmeänä sisään. Ja ulos. Ja sitten sisään ja mantra. Ong Namo Gurudev
Om Namo Gurudev Namo. Sisähengitys. Hengityksen pehmeä pidätys, pehmeänä hartioita, kasvoja. Ja uloshengitys, anna kädet vapautuu polville. Ja lähdetään vihellyksen kautta, hengityksen kautta rauhoittamaan meidän kehoa, hermostoa. Sisähengitys on vihellys sisään. Vihellys suun kautta sisään. Jos viheltäminen on mahdollista, niin ikään kuin tuot suun siihen asentoon kuin viheltäisit. Ehkä silloin se on enemmänkin kuin hörppäisit ilmaa, mutta jos mahdollista, niin vihellä sisähengityksellä ja uloshengitys nenän kautta. Rauhalliset hengitykset. Ja uloshengitys nenän kautta. Voit jatkaa omaan tahtiin, en täällä vihellä, että annan sulle harjoitusrauhan. Sisähengitys viheltäen suun kautta sisään, uloshengitys nenän kautta ulos. Hartiat pysyy pehmeinä, kasvot pehmeinä. Tuo pehmeyttä olemukseen sen verran, kuin tässä hetkessä on mahdollista. Ja jos ajatukset karkaa, niin voit aina lempeästi palauttaa ne oman hengityksen aistimiseen, oman kehoon. Halutessasi voit ottaa mukaan sisähengityksellä sen vihellyksen kanssa hiljaa mielessä sat ja uloshengityksellä naam. Se voi auttaa rauhoittamaan mieltä, jos mieli on levoton. Sisähengitys vihellyksen kautta hiljaa mielessä sat ja uloshengityksellä naam. Pitkä sat, pitkä naam. Ja voit jatkaa hengitystä vielä hetken. Ja seuraavaksi kun otat sisähengityksen, niin ota sen nenän kautta. Pieni pehmeä hengityksen pidätys. Ja uloshengityksellä voit vapauttaa hengityksen normaaliin rytmiin. Nenän kautta sisään, nenän kautta ulos. Silmät voi olla koko harjoituksen ajan suljettu pehmeästi. Ja voit sieltä kääntyä makuasentoon. Eli tulla siihen alustalle makuasentoon.
Ja täältä ottaa tämmöisen kobra-asennon, mikä on sun keholle hyvä. Eli se riittää vaikka, että sä otat tällaisen pienen taivutuksen täältä ylös. Jos sulla on mahdollista, että sun keho taipuu, niin sä voit tuoda täältä yläkehoa korkeammallekin suorille käsivarsille. Tai ainakin oma keho mieluummin tulee tänne vähän alaspäin. Tämä on hellempi sinne alaselälle. Ja kun olet löytänyt sieltä itselle hyvän asennon, sieltä voi tulla jalat lähemmäksi toisia yhteen jopa, jos siltä tuntuu. Ja täältä voit ihan kevyesti taivuttaa leukaa vähän ylöspäin, että pää ei roiku täällä alhaalla, vaan suoristelet sieltä ihan aavistuksen katsetta ylöspäin ja katso, että et ole täällä romahtaneessa tilassa hartioiden välissä, vaan lempeästi työnnät kehoa sieltä hartioiden välistä tänne ylöspäin. Ja täältä lähde sisähengityksellä nenän kautta. Ja nyt ulos suun kautta viheltäen. En ole itse mikään lahjakas viheltelijä, eli teet niin kuin pystyt. Ei ole pakko viheltää, jos ei onnistu. Sitten vaan ikään kuin viheltäisit. Sisähengitys nenän kautta. Ja ulos hengitys suun kautta viheltäen. Ja taas pidän itseni hiljaisena täällä, että saat tehdä tätä harjoitusta oman hengityksen tahdissa. Sisään nenän kautta viheltäen suun kautta ulos. Ja pidä huomio hengityksessä. Ja voit myös tunnustella, että miltä se alustan tuki tuntuu kehon alla. Onko tässä samalla mahdollista juurtua syvemmälle, vahvemmin sitä äitimaan kannattelua vasten? Olla tässä ja hengittää ja vihellellä ja tuntea, miten siellä on se lattian kannattelu kehon alla. Jos tuntuu vaikealta, että selkään tulee kipuja, niin voit tuoda ihan niin alas sen asennon kuin on mahdollista. Ei tarvitse tuottaa kipua. Ei ole tarkoitus, että tulee kipua. Vielä hetki. Voit halutessasi tähänkin tuoda mukaan sisähengityksellä pitkän saat ja ulos hengityksellä naam hiljaa mielessä samalla, kun jatkat sisähengitystä nenän kautta ja viheltämistä suun kautta ulos. Muutamat hengitykset vielä. Lempeät, pehmeät hengitykset. Ja seuraavalla sisähengityksellä nenän kautta pidätä hengitystä. Pehmennä kehoa, hartioita. Ja ulos hengityksellä voit hitaasti ja pehmeästi laskea itsesi sinne lattialle makaamaan. Voit halutessasi tuoda kädet sinne otsalle, otsan alle
tai sitten kääntää toinen poski sinne alustaa vasten. Lähde tässä tunnustelemaan, miltä tuntuisi antaa sitä kehon painoa vielä vahvemmin lattiaa vasten. Jokainen uloshengitys auttaa vapauttamaan, hellyttämään. Voit halutessasi ihan muutaman kerran huokasta uloshengityksellä. Antaa kehon laskeutua, vapautua. Ja voit sieltä kääntyä seuraavaksi selinmakuulle. Tunnustele hetki sitä, miltä tuntuu olla tässä selinmakuulla. Jalat voi tulla alustaa vasten. Juurruttelet jalkapohjaa sinne. Joskin tuntuu, niin voit vähän heilutella polvia tai selkää tai mitä ikinä keho tässä hetkessä pyytää, niin voit antaa sille nyt sitä liikettä. Ja nappaa sitten polvista kiinni. Tuo polvet tänne ylös halaukseen. Nappaat käsillä polvista kiinni, josta on mahdollista, tai tämä voi pitää kauempanakin. Ja tässä on tarkoituksena, että nostaisit päätä. Ja tänne voi laittaa toisen käden tueksi tänne niskaan, jos tämä tuntuu niskalle liian raskalta. Tai jos se ei ole mahdollista, niin voit toki jäädä, että pää on täällä alustassa ja otat ne polvet siihen halaukseen sen verran, kuin on mahdollista. Ja täällä on tarkoituksena alkaa sanoa hang-mantraa, eli hung-mantra. Ja se tehdään kuitenkin suu suljettuna. Eli silloin se kuulostaa semmoiselta, kuin olisi joku kuuma peruna siellä suussa. Eli sä sanot niinku hang, mutta sulla on suu kiinni, niin ja sitten sisähengitys nenän kautta. Ja sitten taas hang, hiljaa suu, tai siis suu kiinni. Hang. Eli siitä tulee tommonen vähän hymisevä ääni, se NG siellä lopussa on pitkä. Ja se alkaa värähdellä se oma ääni kehossa. Ja voit ottaa sieltä hyvän asennon ja lähteä hengittelemään sisään nenän kautta ja ulos samalla sanot hang, hang. Jatka omaan tahtiin. Mä täällä hengittelen vaan hiljaa, niin en häiritse sun harjoitusta. Ja tunnustele sitä, minkälaista värähtelyä se sun hang-ääni siellä saa aikaiseksi. Vie huomio niihin kehotuntemuksiin. Ja jos tuntuu siltä, niin voit ihan huoletta laskea pään sinne lattiaan ja jatkaa. Hang. Vielä hetki.
Sitten voit ottaa sisähengityksen. Hengityksen pidätys. Ja ulos hengityksellä vapauta keho. Voit täältä halutessa tuoda jalat ristiin, jos se on mahdollista. Olla makuuasennossa. Jalat täällä ristissä. Tai voit tuoda jalkapohjat yhteen. Tai sit voit ihan vaan suoristaa jalat. Mikä tuntuu tässä hetkessä hyvältä asennolta. Vähän levätä. Pehmentyä siihen lattian tukeen. Pehmeät hengitykset. Jos sulla tuntuu kehossa jossakin kohti jotain jännitystä tai kireyttä, voitko sallia sen? Tai jos sulla on jotain tuntemuksia tai vaikealta tuntuvia tunteita, niin onko mahdollista, että tässä hetkessä annat kaiken olla niin kuin on? Halutessasi voit suunnata lempeitä hengityksiä. Ehkä sitä kohti, mikä tuntuu kireältä tai hankalalta, tai suunnata lempeitä hengityksiä jotain muuta osaa kohti. Antaa hengityksen silittää omaa kehoa sisältä päin. Pehmeät sisään ja ulos hengitykset. Voit hengityksen avulla, pehmeä lempeä hengityksen avulla kertoa itsellesi, että olet tässä nyt itseäsi varten. Että välität itsestäsi. Anna kehon pehmentyä. Tunnustele sitä maan tukea siellä kehon alla. Miltä se tuntuu tässä hetkessä? Ja voit sieltä vapautella asentoa. Napata polvista taas kiinni ja jos mahdollista, niin muutaman rullauksen kautta tulla istuma-asentoon. Ja ota taas sulle sopiva istuma-asento. Sellainen, mikä kunnioittaa sitä kehoa. Mikä tuntuu siellä semmoiselta, että voit levätä mahdollisuuksien mukaan siinä istuma-asennossa. Kun olet päässyt sinne istumaan, niin tuo kädet harteille niin, että peukalot tulee täältä harteiden taakse ja muut sormet tulee tähän hartioiden eteen. Käsivarret on suurin piirtein lattian suuntaisesti, eli ei ole täällä alhaalla, vaan täällä vaakatasossa. Ja lähdetään sisähengityksellä kiertämään koko kehoa ja päätä vasemmalle ja ulos hengitys oikealle. Katse seuraa mukana. Jos tuntuu, niin silmät voi olla suljettu edelleen. Sisähengitys vasemmalle ja ulos oikealle. Ja kun löydät sen oman radan liikkeelle, niin voit lähteä tuomaan siihen vähän nopeutta. Eli jatka oman hengityksen tahdissa. Tuo sille rangalle kiertoa. Hyvä sisähengitys keskelle. Pehmenä hartiat. Ja ulos hengityksellä vapauta.
Ja vaihdetaan asentoa. Jatketaan tuota samaa, mutta jos mahdollista, niin tulet tänne kantapäiden päälle istumaan. Jos ei, niin voit jatkaa tuosta edellisestä asennosta tai nousta vaikka seisomaan. Ja taas sinne peukalot taakse, muut sormet eteen. Ja lähdetään täältä samalla tavalla sisähengitys vasemmalle ja uloshengitys oikealle. Tunnustele, miltä se kierto tuntuu siellä selkärangan alueella. Vielä hetki. Ja sitten sisähengitys keskelle. Pehmeä hengityksen pidätys, pehmenä kehoa, kasvoja, hartioita. Ja ulos hengityksellä vapautta. Tunnustele hetki, miltä tuntuu olla nyt tässä. Mitä huomaat kehossa? Miltä tuntuu hengittää? Vatsa laajenee sisähengityksellä ja vetäytyy kevyesti kohti selkärankaa ulos hengityksellä. Ehkä tunnet, miten kyljet laajenevat myös sisähengityksellä. Ja voit vielä tulla lapsen lepoasentoon. Eli jos mahdollista, niin tuo täältä jalat yhteen ja taivuta keho kohti lattiaa. Pää tulee sinne alustaa vasten. Voi kokeilla, että jos vähän tekee leveämmäksi tämän jalkojen väliin, niin sinne tulee lisää tilaa. Ja sit voit ihan halutessasi laittaa sinne pään alle myös tyynyä. Tee olostasi mahdollisimman mukava. Ja täällä pitkät syvät hengitykset. Voit tunnustella, miten se hengitys liikkuu siellä selän puolella. Yltää sieltä nikamalta ihan sinne alimmaisiin nikamiin. Aaltoilee koko kehossa. Tunne myös se alusta siinä kehon alla. Miten se pää voi laskeutua siihen maan kannatteluun ja maan tukeen. Antaa pään painua raskaana alaspäin. Hartiat pehmenevät. Kasvot pehmenevät. Anna keholle ja itsellesi lupa hellittää. Anna itsellesi lupa olla tässä, tekemättä mitään, ajattelematta mitään, suorittamatta mitään. Vaan olla ja levätä.
Ja jos mieleen nousee erilaisia ajatuksia, niin voit antaa niiden nousta ja huomata ne ja antaa niiden sitten lipua ohitse poutapilvet. Ja palaa aina takaisin oman hengityksen aistimiseen, läsnäoloon. Hyvä. Voit sieltä omalla tyylillä kääntyä selinmakuulle. Otetaan loppuun pieni lepo. Voit halutessasi laittaa siellä peittoa päälle. Ottaa siellä selinmakuulla hyvän asennon. Jalat tulee irti toisista. Kädet kääntyy kohti kattoa. Vähän irti kehosta. Oo siellä lattialla. Makaat siellä. Ja lähde tunnustelemaan omia varpaita. Onko mahdollista tässä hetkessä antaa varpaiden hellittää? Jalkaterät, jalkapohjat, nilkat pehmenevät sen verran, kun tässä hetkessä on mahdollista. Tunne, miten jalat lähtevät painautumaan vahvemmin maata vasten sieltä kantapaista pohkeiden kautta ylös kohti lantiota. Jalat hellittävät. Muuttuvat raskaammiksi, painautuvat alaspäin. Lantio hellittää. Vapautuu jännityksistä. Liimaantuu kohti alustaa. Selkä painautuu kohti tukea nikamalta sieltä alhaalta. Aina niskaan saakka. Vatsa vapauttaa jännitykset ja puristukset. Ehkä huomaat, kuinka vatsa laajenee, pehmenee. Rintakehä pehmenee, hartia. Anna äitimaan kannatella. Sun ei tarvi nyt kantaa harteillasi mitään, vaan voit antaa niiden valua äitimaan puhdistettavaksi. Mitä tahansa kannatkin. Voitko vapauttaa sitä? Sen verran, kun on mahdollista. Sormet pehmenevät, kämmenet, ranteet. Kädet painuvat ranteista sinne hartioihin asti, kohti alustaa, kohti kannattelua ja tukea. Sulla on lupa olla tässä ja ottaa äitimaan tuki vastaan. Lupa antaa itsesi vahvemmin äitimaan kämmeniä vastaan. Pää painuu alustaan ja tukeen. Kasvot hellittävät. Kieli, suun ympärys, silmän ympärys. Anna itsesi vajota, pehmetä, hellittää. Muutama minuutti tässä. Kerron sitten, kun on aika nousta.
Voit pikkuhiljaa lähteä sieltä liikuttelemaan sormen ja varpaiden päitä. Pyörittelemään ranteita ja nilkkoja. Sä voit antaa siellä kehon venyä pitkäksi. Varpaat ja sormet venyvät eri suuntiin. Ja voit kuulostella, että mitä keho haluaa, kaipaa tässä hetkessä. Kaipaako se ravistelua, jonkinlaisia venytyksiä. Ehkä teet kiertovenytyksiä. Polvet eri suuntaan kuin katse. Hartiat pysyy lattialla. Mitä tahansa se sun keho tässä hetkessä pyytää sulta, niin voitko sä sen toteuttaa sen lempeästi? Ja voit sieltä muutaman rullauksen kautta tulla takaisin istuma-asentoon. Ota sulle mukava istuma-asento. Tunnustele täällä, kun pääset istumaan, että miltä tuntuu olla nyt tämän harjoituksen jälkeen. Ehkä kiität itseäsi siitä, että päätit olla tässä harjoituksessa. Antaa itsellesi tämän hetken. Sä voit vielä tuoda kädet johonkin kohtaan kehoa. Tunnustele, mikä kohta kutsuu. Onko ne kasvot, rinta, vatsa. Kosketa itseäsi lempeästi. Ehkä silität vähän itseäsi. Anna itselle lempeää kosketusta, hoivaa ja huolenpitoa. Ja sit voit tuoda kämmenet taas yhteen, hieroa niitä hetki toisia vasten. Ja tuo kämmenet yhdessä, peukalot tulee kevyesti rintakehää kohti, niin tuo kämmenet tähän sydänkeskuksen eteen. Päätetään meidän harjoitus 3 Sat-Naam mantraa. Otetaan sisäänhengitys ja uloshengitys. Sisäänhengitys ja ulos. Ja sisäänhengitys ja mantra Sat-Naam. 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 Ja sisäänhengitys. Ja vielä kerran pehmennä kehoa. Ehkä hymyile sisäisesti itsellesi. Sat-Naam. Lämmin kiitos. Lämmin kiitos, kun päätit olla mukana tässä harjoituksessa. Jos tykkäsit harjoituksesta, tykkää tästä videosta, kommentoi alle. Jos haluat jatkaa kanssani joogaamista, niin tammikuun alusta alkaa viikkotunnit, joista tulee myös tallenne. Eli vaikka et pääsisi silloin, kun on live-sessiot, niin saat tallenteet käyttöön. Tuntien pituus on tunti 15 minuuttia ja tallenteet on käytössä kesään elokuuhun asti. Saat kattavan paketin erilaisia joogaharjoituksia ja tällä hetkellä siellä on
tarjouksessa koko 11 kerran paketti. Laitan linkin tähän alas, jos haluat käydä katsomassa, että mitä on luvassa, niin tervetuloa, tervetuloa nettisivuille tutustumaan ja tervetuloa sitten joogailemaan kanssani. Tehdään lempeitä, vaikuttavia, energiaan liikuttavia ja rauhoittavia harjoituksia. Kiitos.